No niin, mitä tässä tilanteessa tapahtuu? Toi on ihan hyvä valo, kun sä pidät tolleen. Niin on. Kello on 23.12 vai 22. No jotain, joo. Lähdettiin äsken Lahdesta. Me lähdetään ajaa Kokkolaan. Navigaattori näyttää, että sinne ajaa tosi kauan. Majoitus on mysteeri. Tää koko homma on ihan extempore. Pro tippi, jos ette saa kaveriporukalla huonetta, niin ottakaa yhden hengen huone. Ja kaksi lisäpatjaa, koska lisäpatja on yleensä vaan 20 ja yhden hengen huone on vaan 60, niin siinä on satkuhuone kolme tyypille. Me olemme neljältä määrän päässä. Mun pitää käydä vielä kaupassa ostaa jotain kuteita, koska meitsi lähti työvaatteessa. Mä ajattelin, että mä menen kerralla noihin. Ei mun tarvi käydä kotona, mä käyn vaan tallilla ja sit mä tuun sieltä pois. Mitä mä kassilla teen? Eli tässä kohtaa olisi ihan hyvä olla ne kassit mukana, kun lähdetään sinne. Ja täynnä! Niin. Kello on 3 vähän yli. Peura ajavallassa. Ollaan saavuttu Kokkolaan. Eikö missä laittaa kiskä kiinni nyt niin. Avataan jäätelä kiskä sitten 7. Se on sitten peruna ja persettä 7. Tuonne me mennään. Tää on joku kenttäsairaala. Tästähän pääsee kohta aamupalolle jo. Nyt on väsynyt tää porukkaa. Eiks tää on? 3+1. Huomenta, aamupala syöty, suihkussa käyty. Nyt sitten lähdetään kohti Venetsia driftingia. Siellähän se. Vähän toi ressaa, kun varikko pitää rakentaa. Sitten voi lopettaa ressaamisen, kun on kaikki ajopuvut ja varikot ja autot katsastettu kaikki. Niin sitten sivais meikäläinen lopettaa ressaamisen, mutta nyt on vielä vähän semmonen pikkuressi. Pikkuressi vielä päällä, mutta kyllä se tästä sitten. Toivottavasti pöytälaatto ei ollut nukkumassa! Mitä? Olinko nukkumassa? Niinhän se on! Mulla on kolehti, 25€ puuttu vielä. Ei sun sattuisi ole yhtään rahaa. Jos keksi jostain 25€ vielä. Morjesta! Mitä meidän iso pieni mies? Mitäs tässä? Savostakin on päästy Kokkolaan. Siinä on tämän päivän ja huomisen päivän voittaja sitten. No, no, onnää kilpailu. Kiitos vaan, hyvä. Tults. On kukaan nähnyt Tultsia tälle aamulle? Lähtökiihytys. Normaalisti. Ja siinä on ulko tuommoinen touch and go. Siitä niin. Jos te yritätte kauheaa niin loivasti ja lujaa tulla tämän, niin kuin tuossa näkyy noita Nikon jälkiä, niin se olisi mennyt pihalle ja lujaa. Miten tuolta niin pitää nyt tulla? Mä nyt en saanut ihan koppia. Pitääkö mä tuolta hakemaan vauhtia, vai pitääkö mun tulla tikku suoraan ja nykästä käsijarrua tuossa ja lähteä näin? Vai siis ohjataanko sieltä jotenkin näin vai? Tuolla käy ulkona. Tuossa boksilla käy ulkona mikä on tuolla. Tuolta kiihytetään, eli mä tuun vaan ja nykäsen käsijarrun näin. Eikä ei oo mitään tämmösiä mutkia ei siinä eikä mitään. Mutta. Se on suora kiihytys tuohon. Joo, no niin. Tai se lähtee vähän sen kaarta, että se on vähän ulompana tuo boksi, mitä tuo lähtöpaikka tuolla. Siivan jälkeen luisussa. Kyllä. Tietysti maksimikulmaa koko ajan ja siihen ottaa kanssa maksimikulmaa. Ja... Se olisi nyt tää rata. Rata kierretty läpi ja kuskikokous käyty ja käydään kohta katsomassa mitä muut treenailee. Me ollaan viikossa ryhmässä, koska ilmoittauduttiin niin myöhään. Täällä on pojat laittanut varikko nätisti kuntoon ja niin, täällä on Pöytälaaksoa, Heinosta, Keskikorpea ja me tietysti. Ja Haanpää on tuolla ja täällä on kaikki. Ja Kalle Rovanperäkin oli tuolla, nähtiin ja mättälauta.
about meni kyllä hienosti. Meni tosi nätti. Tää on ihan pimeätä touhu. Mitä kävi? Kasu seinä. Ohjaustappi ja liuku pitkä. Vitu sorappi, se ei liuku aikaan. Todella haastava. Ei oo sellainen niinku looginen rata yhtään. Oikein kolmas vaihteella lähdettiin harjoittelemaan. Se ei ollut hyvä vaihe yhtään, se kolmas vaihe. Viimeinen veto. No siihen mennessä tulee vähän hortia lukkoa, vähän mennessä seinäänkin päin, mutta ei siitä sen enempää. Nyt lähdetään kakkosella ja katsotaan, että mitä se, riittääkö se tohon rataan. Sitten vaikka keskenmutkaan jos kolmosella. Haastava rata. Aina nämä on haastavia, mutta niin se kuuluu vissiin jollakin tällä SM-tasolla. Tai tää ei ole SM-tasolla, mutta tää on kansallinen kilpailu. Voitetaan. Joka ikinen driftin kuljettaja tietää, että kun on nollat pohjalla, sun pitää vetää seinää vasten. What you can do? Vedettiin nyt sit niinku semmonen varmisteluveto, mistä tuli 73 pistettä, että aika lailla niinku paras, päivän paras veto tähän mennessä. Kyllä. Huomenna jatketaan. Huomiseen. Yes! Kuten menee kolmonenkin. Nyt sitten sitä... Vaikea hoppa.
paras vitosklippien kohdilla oli 3-5. 3-5 ajolinjasta. Lajittelut on eilen ajettu, harjoitukset ja tänään on sitten itse pari ajovaihe, eli itsekin pääkilpailupäivä. Lähdetään ajan pari ajoa ja päästiin tosiaan top 32 kaavioon sieltä 19 ja vastaan ensimmäisen tulee Ojatalo ja itse pääpäivä. Siellä makki kysyi, onko menohaloja. Eka treenit ajettu, eka Westlakeillä ajettiin nyt ja ihan eri auto ajaa. Siinä on hitaiden seurasta sitaan. Perässä on tosi vaikea ajaa tuolla nopean radalla ja vähän pussitin siinä alu sitten. Täytyy koittaa reenata sitä, ettei tapahdu sitä pussittamista, kun on niin nopea auto nyt tällä hetkellä. Paitsi en mä tiedä, kun mä oon ajanut nopean auton perässä, niin sitten se selvii. Mutta ekat harjoitukset ajettu ja aika haasteelliset nyt vielä tuntuu, että katsotaan miten tää lähtee tää aamu tästä liikenteeseen. Makke siellä säätää vähän ton valonantin kanssa. Jos vähän rajoitinta ehkä nostetaan, katsotaan miten tää tästä lähtee. Mä selaan just YouTubesta, että miten säädetään autoa. Asia kunnossa. How to get more power. Pitäisikö se soittaa ihan vaan antille? Eli Alt ja plus F4 ja F4 lisää vaan ihan loppuun asti. Niin. Soita antille. Valo hoitaa. Mä soitin kyllä Antille jo, se auttoi kyllä heti. Asiakunnassa. Homma on hoidossa. Nyt on vauhtia. Hyvä. No niin, aloitetaan kuljettaja esittely. Numero 28, Niko Pesonen. Siellä 4, numero 69, Kalle Romanperä. Ja kolmanneksi eilen suoriutui vieraamme Virosta numero 88, Mikke Norman Tults. Numero 86, Henry Haanpää. Ja eilisen lajittelun ykköseksi, ja nyt tässä vaiheessa julkaistaan pikku bonus. Eilisen lajittelun ykkönen kuittaa Snowcrossi Suomen mestarilta shekin, jota hän nyt ei ole maksanut, mutta hän sen esittää. 1000 euroa lajittelun ykkönen eilen, numero 200, pisteitä 96, Juha Rintanen! Ja näin meillä on ensimmäinen pari top 32 vaiheessa valmis, kello näyttää tarpeeksi, joten kilpailutapahtumien johtaja antaa luvan. Tämä puolenvaihto kolmas. Oi! Näin mennään, kohti kolmas klippiä. Nyt ei nähty, mutta onneksi meillä on kamera, josta me se sit nähdään. Taisi Pesonen ihan itsensä ahnehtia siellä kolmas klipillä. Sumputtaa ja suoristua nyt tuolla loppupäässä. Vitos klippiä Ojatalo ottaa pienen sivuosuma sinne ja nyt taitaa olla tuolla kutos klippimuurin äärellä, taitaa olla Pesosen ilman putsari, jos oikein näin. Thank you.
tuomaristo on valmis, joten pistetään toisinpäin sitten liikkeelle. Pesonen edellä ilman putsaria ja Ojatalo seuraa. Näin oli ainakin katsovina, että se olisi Pesa sieltä lähtenyt. Voi se olla toisaalta Ojatalonkin. Ja nyt mennään. Pesan on pienen kaulapaan kerännyt kolmoselle mennessä. Nelosklippi jää molemmilta kyllä todella kauas. Ja ottaisiko Pesanenkin pienen osuman tuolla vitosklipillä. Ja hidastus liikkeelle hetken kuluttua. Ja sitten Kaukonen pääsee haastattelemaan. Täällä tutkitaan, kun ei kumpikaan myönnä, että se olisi hänen, mutta en tiedä. Pesonen ainakin sanoi, että ei ole. Niko, ei ollut sun ilman suodati. Ei ollut mun. Pojat tuossa vähän katteli, että voisiko se olla jäänyt löyhälle. Ei ollut. Ei ainakaan myönnä, että hei, mitenkäs suju? No, vähän tuli atakkiin tuolta, että ehkä napsu liikaa, mutta katsotaan miten käy. Ei kai atakkia voi olla koskaan liikaa. No. Kohta se tuomarit kertoo, että oliko vai eikö. Mitä sä oot tykännyt baanasta? Tosi tekninen ja tosi nopea pitää olla ja tosi tarkka. Et tässä ei ole kuin yksi vaihtoehto, miten tätä ajaa niin kuin oikein. Ja kyllä oli haastava rata tää on, mutta ihan silleen mukava, että pääsee. Äsken pääsi vähän nojaa tuohon valliikin, että eikä mennyt tuonne enempää rikkikään. Että. Noniin, kiitos Nikolle. Tästä parista jatkaa Toni Ojatalo. Hakemista oli molemmilla, mutta Ojatalon suoritus kokonaisuudessaan parempi ja Niko Pesonen tippuu tässä vaiheessa. Ja sitten seuraavaan pariin. Kumpula vai ilmi?
En kyllä tiedä mitä täällä tapahtuu, mutta tällaista täällä. Venetsia driftingit. Ei pärjätty driftaamalla, niin otettiin vahvemmat aseet käyttää. Nyt lähtee! Se on nössö, kun sit toi muutos lait. No joo, voi mä nyt tulla. Nyt on niinku se poikkeus. Nyt on jonkun tultava heti aluks. Kumpi uskaltaa? Mä lupaan, etten kaadu. Rikotus sä. No helvetti. No niin. Pidä jalkoja noissa. Oleinen puolen tiivisti. Ja yks pointti. Älä liiku mihinkään. Vaikka mopo kallistaa tonne. Älä liiku mihinkään. Oon jäykkänä. Ei liian jäykkänä. Älä rupea telakoitumaan! Joku reaktaa! Pitää olla turvaraja! Ihan paikka. Tästä ei seuraa hyvää. On ihan paikka. Sepi, hei! Älä koske moottoriajoneuvoihin! Naiset oli sinun asia, ei moottoriajoneuvo! Tuntit, hei! Kuka antoi Sepille moottoriajoneuvo? Hei, jätkät! Kyyti lähtee. Ei hei! Ei ole muuten vissiin läppä. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got.